Mihin sä menet? No ei mulla enää mitään syytä jäädäkään tänne. Oletko sä puhunut lääkäris kanssa tästä? No joo, olen. No, mä ymmärrän, että sä olet vihainen. Mä olen pahoillani. 20 vuotta sä salaat, että mulla on velipuoli. Ja nyt sä olet pahoillas. No mä tein niin, koska mun oli pakko. Mä en edes halua tietää, mitä se tarkoittaa. Se on totuus. Mä halusin suojella teitä. Suojella miltä? Mafialta. No sehän se tästä vielä puuttuu. Mä olin sekaantunut rikolliseen toimintaan. Ne uhkas mun henkeäni. Usko tai älä. Mulla ei ollut mitään muuta mahdollisuutta kuin lavastaa oma kuolemani. Samalla kuoli iso osa mun elämästäni. Mä jouduin luopumaan vaimostani ja pojistani. Kun mä tapasin sun äitis, niin mulla alkoi uusi elämä. Mitenkään mä olisin voinut tietää, että mä joudun uudelleen kohtaamaan menneisyyteni.